Että sitten kerrot teidän mameille. Ette kerro kellekään. No, totta kai. Mä sanoisin, että Joku- moi, me mennään pitää hauskaa. Me mennään juomaan kaljaa. Me mennään pelaamaan koripalloa esimerkiksi. Ei me kyllä vittu pelata mitään koripalloa silloin kun on lokakuu. Ei, mutta kuuntele. Siis mä sanoin silleen, me mennään pelaamaan jotain korista. Me pelataan vähän GD:tä, tää Geometry Dash, sillä tiedät sä. Ja on ehkä kaljaa Sit me juodaan vitusti kaljaa. Mitä? Läpi. Äijä vaan laitettu. Mistä sä lukeesit? Vaan tälle relevantille. Vittu mulla tuli sydänkohtaus, mä olin, mitä vittua, mä kuulen Gonopin äänen 98. Mulla oli Undifenet 98.